kerran. Mitä rotti. Joo. Nice. Easy. Mitäs tää surrenderit tarkoittaa? Nice. Nätti. Toimii. Tätä surrenderattu viiteksi. Joo joo, yksi pelissä surrender. Oh shit. Siinä on Lost for Halko League. Vittu yksi pelaamas, GG. Rip Halko League. Ei saatana. Joo, vois varmaan tehdä töitä ja pistän tuon mässupaketti. Juu, mä lähden vittu suihkuun. Adios. User disconnected from your channel. I am Big Monkey. Steffi, huh? Mitä mieltä Monkista? Mikä? Monkinen. Semmonen iso. Ei. Joo, ei ihan rotta. Ihan rotta. Niin on. Mi vittu siähän se menee perkeleen. Jos et Hilja. Renks. Senki Aladdin. Nyt pommi sinne. Lampu henki. Vittu selmat ollu. Tää helvettiä. Koht sattuu leukaan. Shut up, lampuhenki. Kohta laitan nenän poskeen pojalle. Maha pöydällä. What? Kyllä rotta. One mid. Oi! Midi. Oi! Auto. Fog. Fokkers. Mitä vittua? Tuo mä haluun nähdä. Joo, kato kun vähän tota työviin jälkeen rentoutui ja ottaa muutaman siiderin, niin... Joo. Господи, блядь, куда нахуй идут, блядь? Сука, пух. Stupid idiots. Mitäs Mankinen ite vappuna? Bad playing, Blue, bad playing. Look at this, dude. Weapon is either. Joo, tää on tarpeeksi hyvä. Oh no! Oh no! Tulee no, hakee. Ei saatana! Вот как такое проходит, блядь, типа это пизда. Lucky shit. Heti niinku pitää sensuroida, kun pääsee mässuttiin. Vittu olen saatana köyhä runkkari tulee vittu. Jos mennä saa takaisin vitun Venäjälle. Alright. Onks tää se twista selostus? Ei. Se on vähän niinku vähän budjettiversioista ihan paskasta selostajasta. The fuck? Sika meni konsulttaan. Hyvin ehtii. Ei varmaan. Niin. Oh! Nolla! Pisteet nolla nolla. Hyvin ehtii. Hyvin ehtii. Koolet. Kalkuleite. Nolla. Easy. Main. Throwing a grenade. Oi! Oi! Oi!
Thank you guys! You're the best! Easy! Best. Easy peasy, lemon squeezy, vittu, la kunno, la la. Kunno kuklit. Tumaa vaan näin ku satana. Meiti lenni. Vittu sinu jät. Vittu! CTC 1, toinen tulee midi. Hula soittaa vaan täryy. Tylilindindin, aikamoinen mies. Niin, tärryttää. Älä vittu kattele, saatana. Katot sitä kastelun kannua vaan. Niin. Ootat vain defaa. Vittu, että on isot kassit, joo. Really? Sorry my friend, no scope. Okay. Huutomerkkiä. Tu ikinä ryskei huutomerkin kanssa. Kitsits. Nice. Wait. Not there, going there. No, 20. Oh my god. Oh my god. Fuck. Mute, green. Side, main. Nice. Maybe lift or main. Lift. Who's that sock? Vittu vihre, left, green, left, left, left. Truck. Herra jumala. Mikä rankki tää on ja miksi sulla on puukko? Vittu money waste. Because I'm not in fucking puberty, you don't have to be a dick. Yeah. I'm stuck. Please do. Flashbang. I'm dead. Like 38. One seat spawn. You can press E on the door, you dumb fuck. Vittu flick. Flick of the priest. Bot Mr. Macke siellä bottomis. Se saato. Ei lopu. Komme on midi. Oho, what up. Fuck. Älä, mikä tää sun crosshattais? No sehän on tossa. Eiks nähä? Siis, playtime. Sä et osu tuosta, sä et vittu osu tuosta. Kato. Et sä vittu osu tuosta. No ku ei se tuu käymään. Vittu auto. Vee ja hoa. Mulla tuli kaitaa. Siis mä ammuin sen. Ammuin sen. Jes, otat. What? Mistä sit jätkäs kuuluu molotovia ääni? Hoodi. Kuulet sit on. Häh? Ammo jätkä. Teittu mä pitää kakkosen keskellä. Liian paskaa, että saa kakkoneen. Kakkoseen. Mä vittu
pääsi jo. Kyllä saatana, mihin tullu jotakin hakemassa 7-2. Kyllä pääsi. Might. Hyvi helvetti. Venäläiset veljeilijät, saatana. What the fuck, kuolla. Ei jumalauta. Mikä botti? Mitä botti? Mä ammuin täältä se eteen, se menee tonne nurkka katto. Missä se on? Mitä vittu? No kai nyt katsoo, kun what? Los los. Vittu! Los los. What the fuck? What the fuck? What the fuck, man? For body. One needs to put me down. Hello. Corner boy. Se ei kerran reagoimaan. Last was an actual 2 numeros. Buljonkin alkoi laittelee. Vai. Mä kyllään ne siihen. 6-7 reporttiin. Oho. Oho, rake kuit. Oho. Se oli? Eks se nolle? Varmaan. Oi. Mä katson kun Dosi ampuu mua tuolta kiven takaa. Aika hyvin löytää. Ei tänään. Yksi siellä oli kyllä. Joo! Nyt kyllä reportti buljuu vittu. Teillä oli yksi. No. Ei se vaikuta yhtään mitään, periaatteessa. Toltaisesti tuo enemmän pisteet. No joo, totta. Mä käyn kusella ja röökyllä ne. Oi vittu, kaiken sä teet. Mä voisin katsoa sopimuksia. Vittu, sit lähtee ääni. Ei iso ääni. Nyt katsotaan jälkeenpäin. Tän on joutunut se ääni kanssa aloittaa. Voitin toisen lihapulla vittu. Sun menee paljon. Siellä jossain ylhää. Siin. Nätti. Oh my god. Sitten kun on hengintäsongelma. Siellä. Oho. Mark. Tortti. Bulju. Bulju refire, what the fuck man. Fun apps one sort. Ooh, what's that? Apps. No vittu naisinfo apps, vittu keskellä saittiin. Oikee, mä otin oikee saittiin perseelle jäkkää. Vitun polju saatan yrittää kyntää, mutta johonkin. Polju! Polju kyntää, nyt kyntää! Jö, polju! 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 Boy, oh! Tuo on huono aina, mutta tää kaveri. Vittu! Siis... Se oli paska pinpotti. Se ois vittu osunut muuhun. Ei, mut mä ammuin sitä varmaan 3 kertaa ja mä en
osunut siihen, se oli paikalla. Missä se hitbox menee? Vittu, mitkä koori mittele tähän. Vittu mitä paskaa, nää ihan niinku vittu venaamaan tai vittu venttiä sit moraa vittu kerran. Vittu mitä rotti. Joo. Nice. Easy. Mitäs tää surrenderit tarkoittaa? Nice. Nätti. Toimii. Sä oot surrenderattu viiteksi. Joo joo, yksin pelissä surrenderit. Oh shit. Lost for Halko League. Vittu yksin pelaamas, GG. Rip Halko League. Ei saatana. Joo, vois varmaan tehdä töitä ja pistää tuon mässyn pakettiin. Juu, mä lähden vittu suihkuun. Adios. User disconnected from your channel. Oh shit. Miten sä hävit vittu pesarilla lukin? Ei hyvää päivää. Jätkä juoksee moran kans vittu lähelle ja tää vittu vetää lippaan ohi siitä. Miten vitussa se on mahdollista? Tää on varmaan normi kultanova. Sen takia mä eikö pelaa kultanova aina. Vittuun täältä mökkistä. Kyllä. Tyttiidit. Siin paitsaan jo teidän vettä. Vittu. Älähän kolisee, no niin. TT vika. Tyttiidit. Finally te lippii niitä. Tai deserve. Ja maalista sisään. No niin, kuole vittu. Ai, ja mistä vapari se. Ai vittu, oi paska. Siihen kun olet vielä kuollut, niin se olisi kyllä kruunannut koko klipi. Ai, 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 ai. Finally, nyt voit pelaa. Go die. Let's go.